Tervetuloa takaisin Hengen ja tiedon messuille. Nyt on luvassa vähän musaa. Slim Mill, tervetuloa. Mitä kuuluu? Kiitos kutsusta. Hyvä kuuluu. Paljon kiirettä on. Mitä kuuluu musarintamalle? Hei kuule Pike, terve Lorenz Backman, anteeksi, mä oon vähän myöhässä. Mä jäin vessaan jumiin. Selkeästi korkeimmat voimat ei halua, että mä enää juonan tätä ja Pike punkee tähän väliin. Tää ei ole musahaastattelu. Slim ei ole tullut puhumaan räppäämisestä. Oikeesti? Ei, eikä räpin maailmasta, vaan eikö me liikuta nyt vähän jossain tuolla esoteerisemmalla puolella? Sähän oot tämmönen urbaani shamaani. Joo, mulla on saanut semmoisen kunniatittelin kuin Myyrmäen shamaani. Mutta mä oon kuullut, että täällä tänään on ollut oikeakin shamaani, että mä en tiedä, ehkä täällä on shamaanin kaksintaistelukin käynyt. Eli vaihdetaan siis lennosta. Eli mitä tänään on luvassa? No tänään on luvassa vähän omaa taustaa siitä, että miten mä itse päätynyt näihin piireihin ja vähän tästä, että mitä on elämä, missä me ollaan. Tää on aina kiinnostanut mua tietää. Mennäänkö me niinku pimeälle puolelle vai sit valon puolelle vai liikutaanko me molemmissa puolissa? Vai rajatiedossa? No ehkä se kaikki selviää tänään, jos aika meille suo. Se oli vihjaus, meidän pitäisi siis poistua. Ole hyvä, Slim Mill. Ei muuta kuin iloa. Kiitos paljon. Kiitos paljon. Joo, tosiaan kiva olla täällä näin. Mähän en ole ikinä pitänyt mitään luentoa. Mutta mua on aina kiinnostanut pitää luentoa, joten siksi mä oon täällä tänään. Ja mä aloitin luentojen katsomisen silloin David Icken aikoihin. Mä muistan, kun mä katsoin joskus ennen teini-ikää ehkä David Icken luentoja. Ja ne oli todella mielenkiintoisia ja todella kiinnostavia. Ja siitä lähtien mä oon ollut, että joku päivä mäkin haluan niin kuin pitää luennon ja opettaa ihmisille jotain, mutta nyt on tullut tilaisuus pitää pienehkö esitys ja vielä semmoisesta aiheesta, mikä vielä itseäni kiinnostaa, eli kaikki mikä liittyy rajatietoon, henkisyyteen, mystiikkaan, tähän niin kuin maailman verhojen toiselle puolelle katsomiseen. Ja mulla on tässä niin kuin jonkun verran dioja, jonkun verran myös vähän tuommoista esoteerisempiakin juttuja sanoista ja numeroista, mutta katsotaan miten aika meille suo, niin mennään siinä järjestyksessä. Mutta voisin pitää tässä alkupuheen ennen kuin lähdetään mitään dioja katsomaan. Jos tuolta saa ton pois tuolta noin, niin mä laitan. Onko kaikki nyt? Joo, no niin, vihreitä valomerkkiä. Elikkä tervetuloa arvoisat Hengen ja tiedon messun väki minun ensimmäiselle luennolleni. Aiheena elämän mysteerit, niitä on paljon. Esimerkiksi miten johdot sotkeutuvat toisiinsa itsestään. Yksi asioista, mikä hämmästyttää minua, on huumorintajun olemassaolo. Myös luonnon viisaus kiehtoo minua. Se, mikä yhdistää meitä täällä, on mielenkiinto elämää kohtaan. Elämä on ihme ja ihmeellistä. Kuolema on iso tuntematon, joka herättää jännitystä ja uteliaisuutta. Jos eläisimme iänkaikkisesti, niin varmasti valitsisimme jossakin vaiheessa tuntemattoman kuoleman. Vai valitsisimmeko? Tämmöisiä ja muita ajatuksia pohdin usein iltaisin. Ennen kuin aloitan luentoni, esittelen itseni niille, jotka eivät minua vielä tunne. Eli nimeni on Milad Deghan. Julkisesti minut tunnetaan taiteilijanimenä Slim Mill, varmasti jotkut tietää. Parhaiten minut tunnetaan artistina sekä Leveli-keskusteluohjelman juontajana, somepersonana sekä nyt myös Vantaan kaupungin valtuutettuna. Kaikkea se johdatus sitten johdattaakin. Minut tunnetaan myös kunniatittelillä Myyrmäen shamaanina. Se on tullut meidän katsojilta, yleisöltä ja seuraajilta. Mä en ole sitä itse nimennyt itselleni. Mutta sitten seuraava asia, että miten mä päädyin sitten rajatiedon parille. No mä käyn lyhyesti siitä, miten mä sitten päädyin tähän rajatiedon parille. Eli homma alkoi silleen, että 9/11 VTC-iskuista vuonna 2001 alkoi syntyä salaliitto, jotka kiinnosti minua. Ja siitä eteenpäin sitten mä aloin selvittämään muita salaliittoja. Ja sitten se homma meni siihen, että
alkoi kiinnostamaan ensimmäinen kerta sitten salaliitosta rajatieto, kun salaliittoa lukeessani kuulin ensimmäistä kertaa vuonna 2009 Illuminatista. Miten se näkyi musiikki- ja elokuvateollisuudesta? Vielä siihen aikaan, kun törmäsi Illuminati internetin syöveressä, eivät ihmiset tienneet laajemmin Illuminatista. Noin vuosi myöhemmin alkoi leviämään uudestaan myös Ancient Aliens-teoria, jossa näytettiin, miten kehittynyttä teknologiaa ja tietoa muinaissivilisaatiolla oikeasti oli hallussaan ympäri maailman. Teorisoitiin, että ne olisi saatu muukalaisilta. Siitä eteenpäin aloin tutkimaan muinaisia mysteerikouluja ja mielenkiintoni kasvoi salaseurojen oppeihin. Mitä nämä älykkäät huippuviroissa olevat salaseurojen jäsenet oikein tietävät, tekevät ja opiskelevat. Yli 10 vuotta tutkiskelin asioita, mitä ehdin ja löysin. Mitä enemmän vastaan tuli uusia tietoja, kuten buddhalaisten munkkien ja gurujen ihmetteot, hypnoosin, manausten ja haamujen voimasta, sitä varmempi olin, että meiltä on salattu paljon tietoa pitkälle historiassa. Siitä lähtien olen halunnut tuoda varjo esille valolla. Vuoden 2019 loppuvaiheella koin ison henkisen heräämisen, joka muutti minun elämäni kokonaan kohti henkisyyden tietä. Olen siitä asti kulkenut johdatuksen tietä, ihmisellä kun on taipumus ottaa kaikesta kontrolli. Arvostakaa ja olkaa kiitollisia jokaisesta hetkestä täällä. Ihmiset unohtavat arvostaa pienintäkin asioita elämässä. On tehty tutkimuksia, että kiitollisuus muuttaa aivojen rakennetta ihmisessä, tulee onnellisempi ja terveellisempi. Samoin hymyilemisestä on tehty Kansasin yliopistossa tutkimusta, jonka mukaan yksi vaivainen hymy voi saada meidät voimaan paremmin elämään pidempään ja tuottamaan aivoissamme mielihyvää 2000 suklaapatukan tai 17 500 € arvon edestä. Olen parisuhteessa elämän kanssa. Joillekin elämä on itsestäänselvyys, toisille ihme, toisille simulaatio, toisille uni. Joillekin todellinen, toisille epätodellinen. Olen päättänyt jo tässä vaiheessa johtopäätöksen, että elämä on mahdotonta ymmärtää järjellä. Mikä edes on loppujen lopuksi järki? Elämme nyt erittäin mielenkiintoista ja jännittävää aikaa, jota ei voi muuta kuin ihmetellä ja olla iloinen, että on päässyt todistamaan tämän hetken. Ja haluan vielä sanoa, että tosiaan mä koin jonkinlaisen henkisen heräämisen. Mä oon kuullut, että monilla muillakin on ollut, jotka on päätynyt rajatiedon parille, niin jonkinlaisia heräämisiä on tullut monella eri tavalla, monella eri kautta. Ja voin sanoa, että ne on sanoin kuvaamattomia, niin kuten näkyy, mä en pysty kuvailla niitä asioita. Ja mä oon niin pitkään miettinyt, että onko henkilökohtaiset kokemukset sellaisia asioita, mitkä niin kuin pitäisi tuoda julki, koska aikaisemmin mähän on tuonut julki mun henkilökohtaisia henkisiä kokemuksia muita, mutta tässä on vähän kiikullut ja kaakullut siitä, että kuinka paljon sitä pitäisi jakaa vai ei. Ja kuitenkin vaikka mä haluan tuoda paljon salaisuuksia julki, niin mä uskon myös, että jotkut asiat on ehkä tarkoitus pysyä salaisuutena, kunnes se oikea hetki tulee jokaiselle, jolloin ne sitten voi aueta. Mutta mennään pidemmittä puhetta, mennään esityksen pariin. Mä esittelen tässä teille nyt mielenkiintoisia tapauksia ja tietoa, mitä olen löytänyt matkani varrella. Että me voidaan aloittaa nytten dialla. Boom, katsotaan sieltä se tulee. Siinä se on elämä. Älkää odottako liikoja tässä vaiheessa. Siinä on iso otsikko, mutta tässä mä oon taitava aina clickbaittaamaan ihmisiä. Siinä on kuvassa Shiva, se on todella mielenkiintoinen jumalahahmo. Oho, mennään yksi eteenpäin. Haluan eka tuoda esille, että tämmöisellä uutisartikkelilla, että on tuore tutkimus, että ihmisillä on yliluonnollisia kykyjä. Ja tämä oli aika mielenkiintoinen tutkimus siitä, että kun verhon taakse laitettiin erottisia kuvia ja sitten ihmisten niin kuin piti arvata, milloin se esiintyi siellä verhon takana, niin se kuulemma niin kuin, ne osasi arvata sen niin hyvin, että niin kuin, ei enää jäänyt sattuman varalle mitään valintaa, sanoi professori Beminin mukaan enää sijaa. Ja tämmöisiä tutkimuksia on monenlaisia muitakin tehty, tämmöinen ehkä humoristisempi tutkimus, mutta siis tällaisia tutkimuksia on paljon tehty ja niissä on varmasti jonkin verran perääkin ja se millä tasolla, niin kuin, miten yliluonnollisuudessakin on eri tasoja. Joillekin välttämättä joku asia, mikä tavalliselle ihmiselle on yliluonnollista, ei välttämättä ole yliluonnollista, mutta sitten sille voi olla kuin toinen asia yliluonnollista.
Ja nämäkin on esitetty kaikenlaisia teorioita esimerkiksi telepatiastakin, että miten se toimii. Ollaan sanottu esimerkiksi, mä oon kuullut, että jos sä oot niinku samalla taajuudella, niinku, että sä ymmärrät sitä kyseistä henkilöä, kenen kanssa sä oot juttelemassa ja sä oot oikealla aaltopituudella, niin se telepatisointi helpottuu. Ja kaikenlaisia muitakin teorioita löytyy. Ne on todella mielenkiintoisia. Että sellaisetkin asiat, mitä niinku meille tiede ei pysty nytten selittämään, niin se saattaa niinku selittyä myöhemmin myös. Ja jotkut jutut ehkä ei tule selittymään pitkään aikaankaan, saati koskaan, kuka tietää. Sitten täällä on myös mielenkiintoisia uutisartikkeleita, mitä mä oon ottanut joskus talteen, että täällä on koomassa käynyt neurokirurgi, ja neurokirurgithan on yleensä aika skeptisiä tämmöisille rajatietojutuille ja muuta, mutta tämmöisiä kuolemanrajakokemuksia on ollut todella paljon ja on ollut todella vaikuttavia ihmisille ja ne on pystynyt niinku todistamaan sellaisia asioita, mitä ei niinku järjellä ei pysty selittämään. Esimerkiksi jotkut, jotka on ollut niinku koomassa ja sydän pysähtynyt, aivotoiminta pysähtynyt, ne on pystynyt niinku kertomaan, mitä joku oli siellä sairaalan toisessa päädyssä, 100 metrin päässä puhunut siitä ja kaikenlaista mielenkiintoisia juttuja. Ja sitten on myös tehty myös tässä seuraavassa viereisessä artikkelissa, että monikansallinen suurtutkimus ollaan tehty, missä sitten ollaan todettu näitä sydämen pysäytyksiä elvyneiden tehneiden todenmukaisia havaintoja ympäristöstä ja myös silloin, kun aivo olisi pitänyt jo lakata kuolemasta. Mutta tässä pitää myös muistaa se, että mikä tieteen mielestä on kuolemista, niin se ei välttämättä ole sitä. Että esimerkiksi tosi tunnettu guru Satguruhan on sanonut, että kun sitä haluttiin tutkia, niin sille sanottiin, että on niin rauhallinen kuin pystyt olla, mene niin rauhalliseen meditointitilaan kuin pystyt olla. Ja kun se oli mennyt, niin se oli sitten herännyt siihen, että ne hoitajat oli alkanut potkimaan sitä ja että ne oli katsonut, että tässä kaikki käyrät näyttää nollaa, että niin kuin kliinisesti tieteellisesti sä oot nyt kuollut, mutta eihän se kuollut ollut sitten. Että mielenkiintoisia asioita kyllä. Sitten tämä oli myös mielenkiintoinen artikkeli. Synkkä kappeli Skotlannissa, linkki UFO- ja temppeliherrojen välillä. Ja täällä kuulemma on paljon runsaita UFO-havaintoja ollut koko sen ajan, mitä tämä kappeli on ollut olemassa. Ja sitten tuossa tarkemmin tuossa uutisessa sitten myös kerrotaan tuo kappelin kuuluisista vihreistä miehistä ja vähän sen historiasta. Tämä on todella mielenkiintoinen kappeli. Mä haluan kyllä ehdottomasti käydä täällä sitten, kun pääsee. Ja mä suosittelen itse sitten katsomaan tuo uutinen sitten paremmin läpi. Sitten unet on todella mielenkiintoisia asioita. Jotkut unethan käy ihmisillä niin kuin tässä elämässä toteen, ja tässä on yksi esimerkki, että lentoturmasta selvinneelle pelaajalle kerrottiin viimein onnettomuudesta, paljasti lääkärelle karmivan yksityiskohdan, ja se oli maininnut, että Neto, joka oli sitten selvinnyt tästä, että hän oli nähnyt onnettomuutta edeltävänä yönä unta, jossa joukkojen lentokone putosi, siksi häntä oli pelottanut lähteä matkalle. Et unet pystyy niin kuin ennustamaan ehkä tulevaisuuden tai viemään siihen tiettyyn tulevaisuuteen. Ja myös yksi asia, mikä mä haluan vielä tuoda esille, mikä myös mielenkiintoista myös on deja vu:t ja synkronisoinnit. Nämä on sitten vähän oma juttunsa, mutta ehkä niihinkin palataan. Deja vu:t, mitä mä oon nyt niinku tieteellisesti kuullut, että sanotaan, että se on aivohäiriö, että sä luulet, että se niinku on tapahtunut muuta, mutta tiedän tapauksia, myös omankin henkilökohtaisia tapauksia, missä mä oon niinku pystynyt ennustamaan muutama kymmenen ja muutaman minuutinkin päästä, että mitä tulee tapahtumaan, ja se on niinku tapahtunut. Ei pelkästään mun, vaan ollut todella silminnäkijöitäkin silleen. Et deja vu on kyllä paljon enemmän, mitä Wikipedia-artikkelissa sanotaan, sen verran mä ainakin omasta puolestani voin sanoa. Sitten, otan varmistan vaan, että ei mennyt dia yli. Joo, tässä menihän sieltä yli. Mua on myös kiinnostanut paljon tämmöiset varsinkin Perusta ja Etelä-Amerikoista löytyvät ihmiskallot. Ja esimerkiksi tässä vasemmanpuoleinen ihmiskallo, niin Perusta löydettiin luuranko, jonka kallo on oudon muotoinen. Löydän teki Renato Davilia Riguelme. Pääkallosta mielenkiintoisen tekee sen melkein 50 senttimetrinen koko silmäonteleiden suuruus ja se, että se ei vastaa minkään tunnetun ihmisryhmän olemusta. Ja sitten sitä on pystytty myös tekemässä DNA-tutkimusta siitä, että onko se maan ulkopuolista perä vai ei. Mutta aika on näyttävä, että voitte kuvitella, että miltä se on elossa ollut, niin näyttänyt sitten. Ja sitten tämä, mikä on mielenkiintoista, on sitten tämä oikeapuolimainen uutinen. Tätä uutista ei enää ole, se on poistettu. Et tässä on 1000 vuotta vanhasta haudasta löytyi 13 muukalaiskalloa. Ja mitä tuosta kuvastakin näkee, tämä olisi Siltalehden artikkeli. Jos mä oikein muistan, olikohan se 2013, mä en ole varma, mun pitää vielä tarkistaa se, mutta se
jos sä katsot, niin kiinnitykset on täysin erilaiset kuin ihmisillä. Poskipäät ovat erilaiset, erittäin korkeat. Silmäkuopat puuttuu, voimakas harjanne nenäluun yläosasta päälakeen. Mutta se, mikä mua ihmetyttää, että miksi Iltalehti on sit poistanut tämän artikkelin ilman mitään syytä, oli vaan mielenkiintoista. Ja sitten perustahan löytyy, tässä on yksi Perun museo, että näähän ei ole mikään niin kuin todella kuuluisia tai tunnettuja, mutta varmasti jos ihmiset tietävät, että Perusta löytyy tällaisia museoita, niin kyllä sinne ihmisiä menisi ja varmaan maksaisikin aika hyvin. Ja mikä sitten jotkut tutkijat, arkeologit oli maininneet, että toi keskimmäinen tuossa, toi kallo on todella niin kuin mielenkiintoinen, että se on niin kuin iso mysteeri. Mutta mun mielestä noin kaikki on kyllä aika jänniä kalloja. Sitten mikä mua on kiinnostanut paljon myös on muinaiset kallio- ja luolamaalaukset. Et tässä on yksi esimerkiksi Intian Chhattisgarh-kunnasta on löydetty 10 000 vanha luolamaalaus, joka kuvastaa mahdollisia muukalaisia lentävalusta. Vielä on paljon tutkittavaa piirroksista. Tässä samantyylisiä piirroksia löytyy myös Utahista ja Australian luolista ja Tassilin Ayer Saharan autiomaasta. Ja ne on kaikki tuhansia vuosia vanhoja. Ja tässä näkyy lisää vielä näitä. Et tässä on toi Saharan autiomaassa 8 000 vuotta vanhaa luolakalliomaalauksia. Ja sitten tuossa oikealla puolella on Etelä-Ranskassa sijaitseva ensimmäinen tunnettu kalliopiirros, jotka ovat 30 000 vuotta vanhoja. Ja jotkut ovat myös ehdottaneet, että kuvat on piirretty hallusinaatiotilassa, kun syvällä luolissa on isoja raadonkaasupäästöjä. Mä oon myös miettinyt sitä, että ne ihmiset, jotka uskovat ulkoavaruuden elämään, alieneihin, muukalaisiin ja muita, että onko ne fyysisiä, onko ne henkisiä, voiko ne olla molempia, että mitä ne on. Et monethan puhuu niin kuin näissä hallusinaatioissa, että ne vierailee niissä muukalaisten maailmoissa. Mutta kuka tietää? Pidetään kaikki mahdollisuudet auki. Ja tästä löytyy myös Utahissa mielenkiintoisia piirroksia, kaiverruksia. Yksi juttu, mikä on myös mielenkiintoista, myös tutustunut Suuman resonanssiin ja myös tähän Gaia-teoriaan siitä, että kaikkia ohjaa joku korkeampi voima. Termithän on siitä mielenkiintoisia, että voitte vielä kuvitella, minkä kokoiset aivot ja älyt niillä on, mutta ne osaa rakentaa todella, todella kehittyneitä niin kuin termiittipesiä, että siellä on ilmanvaihtosysteemit, kaikkia se, miten ne toimii yhdessä. Se on ihan älytöntä. Sama juttu esimerkiksi mehiläiset ja ampiaiset ja se, miten se, niin kuin se yhteiskunta toimii, niin siinä on hyvin paljon samaa siitä, mitä meidän ihmisen yhteiskunta toimii. Mutta tämä, mikä oli tässä mielenkiintoista Siltalehden artikkelissa, oli, että ihmistä muistuttavassa termittikeosta tuli palvonnan kohteen Taimassa. Tämä on aika mielenkiintoinen. Mä en keksi tähän. Voi olla sattumaa, mutta toisaalta rikosetsivät ei usko sattumiin. Että mä en tiedä, voihan se olla sitten, mutta jokainen voi tehdä oman johtopäätöksen tuosta. Ja se, mikä minua kiinnostaa, on, kun olen käynyt tuolla Iranissa noissa moskeijoissa, niin ne ovat erittäin vaikuttavia niin kuin geometrisesti ja symbolisesti ja kaiverruksineen ja kaikki ne niin kuin pyhät geometriat kaikki. Että, niin kuin tässä näkee, että ne, jotka on tutustunut DMT-maailmaan tai enemmän noihin hallusinaatiojuttuihin, niin voi selvästi huomata, että aika paljon inspiraatiota on saanut nämä kuvat. Tämä on Irakista tämä toinen kuva, että ihan älyttömiä, että tuosta voi sitten jokainen tehdä omat johtopäätökset, mitä tarkoitusta varten nämä oli sitten niin kuin tehty ja mistä nämä inspiraatiot on tullut. Mitä mä oon kuullut, niin on myös sanottu, että Jumala ei voida niin kuin sanoilla tai millään patsalla ja muilla kuvata, niin sitten se on kuvattu niin kuin arkkitehtuurisesti niin kuin luoja. Niin tämä voi olla myös siitäkin kyse. Tämä on myös mielenkiintoinen video. Tämä on niin pitkä video, mutta tässä puhutaan vähän tuosta okkultistisesta salaisuudesta, mikä liittyy biomagnetismiin ja esoteriseen transmutaatioon, esimerkiksi orgasmin voimaan ja mikä siihen sisältyy. Mielenkiintoista juttuja. Toinen, mikä on mielenkiintoinen, on numerot. Että varsinkin kun on joskus näitä synkronisointeja tapahtunut, niin numerot on ollut siinä paljon mukana.
Ja numerot on kyllä todella mielenkiintoinen juttu. Mä oon huomannut, että esimerkiksi matematiikka syntyy numeroista ja sitten numerot geometriasta ja sitten geometria taas matikasta. Että niin kuin mikä on ollut ekana, mä en tiedä. Mutta se, mikä on mielenkiintoista, on tämä meidän nykynumerojärjestelmä, että niin voitte nähdä, että niin kuin ykkösessä on yksi kulma, että siitä se muoto on syntynyt kahdessa kaksi, kolmessa kolme ja sitten nollassa nolla kulmaa. Et ihan mielenkiintoisia juttuja ja monethan tämmöiset numerologistit, jotka on nämmöisessä salaseurassa muuta, niin ne niin kuin tutkii ja yrittää löytää luonnon salaisuuksia numeroiden kautta. Et mä pidän kyllä numeroita jonkinlaisena luonnon, että sieltä voi paljastua luonnon salaisuuksia, jos numeroita lähtee niin kuin tutkimaan syvemmin. Ja tässä on myös toinen hyvä kuote laitettu, että Jumalan mielestä syntyy numerot ja numerot tulee geometriasta ja geometriasta tulee symboli ja symbolista tulee kirjaimet ja kirjaimista tulee meidän sanat suusta. Joten kertokaa meille, että kenen puolesta me puhumme. Mun mielestä hyvin kirjoitettu. Ja myös mikä mua on numerologiassa aina kiinnostanut se, että seuraava vuosi on 2022, niin se on myös mielenkiintoista, että kun tämmöinen kakkosten päivä osuu, niin se osuu tiistaille, jota niin kuin englannissa kun lausutaan, niin se on Tuesday, että se on niin kuin myös kakkosten päivä. Et mä en tiedä, onko tämä sattumaa vai mitä, mutta näen tämmöisiä juttuja, mitä välillä mä oon huomannut monessa synkronisointitapauksessa ja muissa, että numerot on paljon ihmeellisimpiä asioita, mitä ehkä matikan tunnilla ollaan huomattu. Ja sitten myös numerologian tärkeys näkyy myös niin kuin muissakin asioissa, että esimerkiksi vuoden 2011 uutinen, niin kun oli toi 11.11.11 päivämäärä, niin oudot huhut sitten sulki nämä pyramiidit. Et siellä oli Egyptin viranomaiset päätyvät sulkemaan pyramiidit kokonaan perjantaina sen jälkeen, kun numerologien juutalaisten ja vapaamurarien väitettiin suunnittelemaan paikalle outoja rituaaleja. Ja toinen, mikä mielenkiintoista oli, että oli tuo lentokoneonnettomuus vuosia sitten Ukrainassa, Malesia-lentokoneen yhteys, niin siitäkin oli sitten otettu, että se lentokoneen tunnus oli MH17, se tapahtui 17. ensimmäinen lento heinäkuuta, ja viimeinen lento oli 17. päivä, ja sitten se oli lentänyt 17 vuotta. Voi olla toki, että se on sattumaa, mutta on mielenkiintoisia. Ja monelle suurelle ihmiselle numero on ollut todella tärkeitä asioita. Et Mannerheimille nelonen oli semmoinen todella tärkeä numero hänelle. Ja tuosta näkyy, että syntyi 4. päivä kesäkuuta, haudattiin 4. päivä, tuli presidentiksi 4. päivänä, eroi presidentin virasta 4. päivänä, perusti Mannerheimin lastensuojelun liiton 4. päivänä ja niin edelleen se jatkuu. Ja Teslalle sitten taas 3. oli semmoinen numero, mistä se sitten todella paljon niin kuin tykkäsi ja pesi käden 3 kertaa ja kiersi ympäri 3 kertaa. Ja, et tämmöiset niin kuin ihmisetkin, jotka niin kuin ties asioita, niin niille numerot oli tärkeitä, varmasti silloin syynsä. Ja myös kilpikonna, myös luonto on yksi parhaimmista niin kuin opettajista, että monet tämmöiset joogit ja kuruthan viettää paljon luonnosta ja luonto opettaa todella paljon, jos vaan niin kuin katsoo. Ja mä uskon, että luonnossa on piilotettu myös paljon salaisuuksia eri asioista, mutta tästäkin kuvasta näkyy, että miten niin kuin vuoden ajat löytyy niin kuin kilpikonnan kilvistä, mikä on mun mielestä todella mielenkiintoista. Ja myös ollaan puhuttu siitä, että meidän kalenterisysteemi nykyinen on myös väärässä. Että alun perin on ollut 13 kuukautta ja moni juttu me tehdään kyllä päinvastoin. Esimerkiksi päivä muuttuu yöllä. Päivän pitäisi muuttua aamulla, muista olisi luonnollista, kun aurinko nousee, alkaa uusi päivä. Toinen juttu on se, että me juhlitaan uutta vuotta keskellä kuollutta talvea. Että esimerkiksi meidän kulttuuri, sumerialainen kulttuuri, joka on todella vanha, ensimmäinen ihmisivilisaatiokulttuuri, niin siellä pidetään keväällä, niin kuin pääsiäisenä esimerkiksi aikoihin. Et keväällä, kun elämä alkaa, niin silloin se uusi vuosi pitäisi olla, eikä keskellä silloin, kun elämä kuolee. Ja mä oon niin kuin miettinyt, että tehdäänkö tämä tarkoituksella vai tahallaan, vai mikä tässä on, yritetäänkö meidän niin kuin jonkinlaista rytmiä ehkä pilata tällä, tai jotain harmonisuutta, mä en tiedä, mutta mä oon vaan vähän niin kuin pohtinut tätä, että miksi me ei voida mennä niin kuin luonnon kalenterin mukaan näissä asioissa. Ja myös symboliikassa pitää myös ymmärtää, että symboliikassa on monta eri merkitystä. Yhdestä symboliikasta voi löytyä 10 eri merkitystä. Esimerkiksi vapaamuurarit osaa tämän taitavasti. Että esimerkiksi niiden logossa ei ole yhtä symboliikkaa. Että siinä voi olla valtavirralle yksi symboliikan merkitys annettu ja sitten jäsenille, alemman tason jäsenille yksi, korkeammalle jäsenille toiset. Ja se on myös sun niin kuin tietoisuuden ja niin kuin sun perspektiivistä myös kyse, että mitä sä näet siinä symboloi. Mutta
tämä kuva muista kuvastaa aika hyvin, ja se mikä on mielenkiintoista, että tuossa on laitettu esimerkiksi tuo Aivo ja Ganesha, niin Ganesha on tämmöinen viisauden, älykkyyden jumala, niin sehän niin kuin kävisi aika hyvin niin kuin tuohon noin, kun puhutaan aivoista. Ja sekin myös mielenkiintoista, niin kuin luonnossakin näkee, että nämä, mikä tämä pähkinä, mikä on aivojen muotoinen, niin, niin miten sekin sanotaan, että se on hyväksi aivoille ja se on aivon näköinen. Ja mä en tiedä, on mielenkiintoisia juttuja. Voi olla sattumaa tai voi olla, että niissä ei ole mitään, tai voi olla, että niissä on jotain. Mutta sitten mennään tuohon Raamatun luomiskoodiin. Mä oon sitä mieltä, että paras paikka piilottaa elämän salaisuudet on maailman levinneessä ja myydyimmässä kirjassa, ja ne, jotka on niinku säilynyt pitkälle historiassa. Ja Raamatussa on kyllä paljon kyllä koodeja, että jotkut on omistanut järjestöt ja ihmiset on omistanut koko elämänsä niin kuin ymmärtääkseen, mistä, niin kuin, mitä koodeja siellä Raamatussa on, eli mitä salaisuuksia sieltä Raamatusta löytyy. Ja ollaan myös puhuttu siitä, että Raamattun oltaisiin niin kuin kirjoitettu entiteettien avustuksella. Mutta suosittelen lukemaan kyseistä kirjaa, eli Raamattu luomiskoodikirja, se näkyy kohta seuraavassa diassa. Jos on kiinnostunut mystiikan kappaleen numerologian erilaisista salaopeista, syy miksi Raamattu on keskeinen osa alkemiassa, okkultismissa ja muissa salaryhmien, kuten vapaamoraalit ja rituaaleissa, on se, että Raamatusta löytyy toinen kirja koodattuna, mikä on parempi tapa säilyttää elämän tärkeimmät kysymykset oikea historia kuin maailman myydymän kirjan teksteissä. Ja tässä lukee lisää, mutta mä en ajan takia nyt mene siitä, että mennään tuosta eteenpäin. Ja tästä näkee, että tämä on se luomiskoodi Jukka Niemisen. Kyseisen kirjan voi lainata kirjastossa pieniä osia kirjasta. Esimerkiksi luomiskertomuksen alussa löytyy sana Toora tasan 50 kirjaimen välin. Temppeliherrat palvovat Baphometia, jotka on muutettu hebrealaisiksi kirjaimiksi ja syötettynä Atpas-taulukkoa lävitse muodostaa sanan Sofia, viisaus. Toorassa mainitaan taivalta tuleva tulikäärme, joka on helppo ymmärtää arkiseksi salamaksi ja metallinen tanko korkealla paikalla maailman ensimmäiseksi ukkosen johdattimeksi. Kummallista kyllä vasta Benjamin Franklin, joka osasi hebreaa, oli historiassa ensimmäinen, joka ymmärsi tarinan merkityksen ja valmisti sen pohjalta nykyaikaisen ukkosen johdattimen. Sanojen pimeys ja valo lukuarvo ovat 333 ja 212. Kun niistä valmistaa yhtälön, saa piin arvon. Ja on paljon siis erilaisia koodeja noissa luomiskoodeissa. Jotkut myös sanoo, kun esimerkiksi jotkut sanat pitää kääntää toiseksi, että joku valo voi olla, vaikka oikeasti pitäisi kääntää se niin kuin viisaudeksi tai muuta. Siinä on niin kuin eri sanoilla pitäisi niin kuin muuttaa sen, niin sä ymmärrät sen, niin kuin sen oikean tarkoituksen siinä, mikä sen alla on. Mutta näissä voi mennä tosi pitkälle näissä jutuissa. Ja tässäkin löytyy tekniikan maailman uutinen siitä, että tekniikan mies tulkitsee Raamattua. Oliko Mooseksella radium ja arkussa, olivatko kerubit lentokoneita? Et paljon on tehty erilaisia tulkintoja sitten Raamatusta, että mitä kaikkea muuta sieltä mielenkiintoista löytyy. Ja hebrahan on, sanotaan, että se on Jumalan luoma kieli. Vanhin kieli, ja se, mikä tässä on mielenkiintoista, on, että jos kasaat hebran kirjaimet alhaalta ylös rivettäin sana Jumala, niin siitä tulee ihmismäinen hahmo, että ollaanko me sitten niin kuin Jumalan luomia kuvia. Niin se on todella mielenkiintoista, että tuossa näkyy se Jumala-sana, ja sitten kun sen laittaa tolleen pystypäin, niin sitten muodostuu ihmisen kuva. Ja sitten laitan vähän esimerkkejä siitä, miten symboliikkaan piilotetaan salaisuuksia. Niin tässä on Solomonin avaimessa, missä on piilotettu salaisuus, joka kulki temppeliritareilta eri salaliittoihin. Kuvassa koodi on murrettu. Palapeliä yhdistämällä oikeassa järjestyksessä ja viivoja seuraten muodostuu Pleiades-tähdistö. Pleiades sekä Orion tähdistön tähtikarttoja löytyy jokaisessa muinaisessa kulttuurissa kätkettynä sekä rakennuksissa että piirroksissa. Mutta tässä on yksi esimerkki, että millä tavalla niin kuin noi symboliikat, niin kuin niiden viesti voi paljastua. Ja sitten tämä on myös mielenkiintoista, että tämmöiset niin kuin esoteeriset ja okkultiset jutut on hyvin niin kuin Hollywoodin tiedossa. Että mä muistan vuonna 2011-2014 tuli iso kasa elokuvia. Ja ne meni semmoisessa tietyssä järjestyksessä, että jos te katsotte tuossa 2009-2012 aikaan elokuvat, niin niissä oli Twilight-sana paljon, eli iltahämärä. No sitten seuraavat, mitä sitten 2012 vuonna sitten tuli, oli sitten pimeyteen liittyviä elokuvia, että The Dark World, Into Darkness, Zero Gravity, The Dark Knight Rises ja Transformer, kuun pimeä puoli, eli iltahämärän jälkeen tulee pimeys, eli sen jälkeen tuli pimeeseen liittyvät leffat, ja sitten kun tulee pimeätä, tulee kylmä, ja sitten tuli Frozenit ja Frozen Grand Fintersdale. Näin ei enää mene sattuman piikkiin mun mielestä, että tässä on kyllähän selvästi haettu sitä, että
Mutta se, että miksi ne tekee tälleen näin, niin sitä te voitte kysyä itseltänne. Onko tämä vaan, niinku vaan hauskuutta varten vai onko tässä sitten joku syy tai tarkoitus? Koska kuitenkin miettii, niin harva niinku ymmärtää, että mitään tällaista edes tapahtuu. Että mä en tiedä. Sitten katsotaan, meneekö se vielä. Okei, nyt me saatiin tämä dia pois. Sitten mennään seuraavaan. Haluan tuoda, katsotaan, meillä on, no aikahan menee tässä nopeasti, en mä ehtinyt vielä yhtään mitään laittaa, mutta mä näytän, nyt mennään tärkeysjärjestyksessä, mä haluan tuoda vähän esille vähän tämmöistä syvempää juttua tuodaan täältä näin. Otetaan vähän numeroista ja sanoista vähän juttua tässä, mä laitan suuremmaksi. Oota tuossa noin, noin. Tässä olisi yksi mun kirjosta, mitä mä aloin tekemään, mutta mä lopulta lopetin sen tekemisen, että mä en enää halunnut jatkaa sitä, joten se jäi nyt tähän näin. Joten mä halusin tuoda ne nyt esiin tässä teille. Mutta mä aloitan nytten, eli niin paljon kuin mieli tekisi kirjoittaa eri Aatamin ja Eevan tarinoiden piilotetut vertauskuvat, mä laitan vielä suuremmaksi tämän. Tuosta pystyy venyttämään noin. Aatamin ja Eevan tarinoiden piilotetut vertauskuvat. Sex, transmutaatio, ego vs. tietoisuus, loiseliö käärmeenä, viiden siemenen asetelma, suluissa pentagrammi, puolikka on omenan sisällä, ympyrä piin sisällä, M-kirjaimessa, Eeva ja Aatami kuvattuna piinä. M-kirjain on myös mielenkiintoinen siitä, että jopa niin kirjaimessakin on voitu piilottaa asioita. Et jos M-kirjaimen jakaa osiin, niin siitähän tulee latinan numerot ja sitten tulee... Voi saada sitten tuollaiset numerot siitä. Pelkästään Aatamin ja Eevan tarina on piilotettu monta eri opetusta, jotka saa selville analysoimalla viisaasti tarinaa. Pitää muistaa, että lähes kaikissa legendaarissa tarinoissa ja symboleissa on enemmän kuin yksi merkitys. Esimerkkinä vapamuurareiden logo, suorakulma ja harppi, joka sisältää G-kirjan. Se voi kuvastaa Fibonacci, Kaijaa, Gamma, God, Grand Architect, Geometry, G-spot ja niin edelleen. Itse suorakulma ja harppi voi kuvastaa naisen sukupuolielintä neljötä ympyrän sisällä, Seal of Saturn ja niin edelleen. Mitä tärkeämpi asia, sitä paremmin se on koodattuna joko numeroissa, geometriassa, pyhien tekstien tarinoissa tai symboleina. On hyvin tärkeää tietää näistä asioista, jotta saamme tasapainomme takaisin. Mut täällä mennään numeroista. 11, 22 ja 33 on niin kuin mestarilukuja. Ja jotta voit ymmärtää sanoja, sinun tulee ymmärtää numeroita ja päinvastoin, koska nämä kaksi asiaa liittyvät vahvasti toisiinsa. Tässä on tämmöinen Isisian code-taulukko. Ja numerothan piilotetaan kirjaimiin ja päin vastoin. Ja tämänlainen koodikieli, jossa esimerkiksi A on 1 ja 1 on myös niin kuin loppukirjain Gu ja se niin kuin menee myös toiseen suuntaan. Ja näitä esimerkiksi tämmöiset salaryhmät, järjestöt, niin ne käyttää. Mä voin näyttää tässä esimerkin, että tässä on vähän koodattu sitä, että miten niin kuin pitkälle voidaan mennä. Niin kuin numeroiden dekoitamisen, vaikka numerot on vain niin simppeli juttu, mutta jos taulukkoa käyttää ja kirjaimia yhdistelee, niin voi päästä mielenkiintoisiin juttuihin. Mä nyt menen näihin. Mutta myös pyhä geometria on tärkeä juttu, että esimerkiksi numero 6 ja 5, mitkä on todella tärkeitä näille salaryhmän jäsenille, niin se myös tarkoittaa heksa ja pentagrammia. Ja sitten tuossa näkyy sitten molekyylirakenteet ja siinä näkyy niin kuin noi heksa- ja pentagrammin muodot. Ja sitten tässä on vähän laitettu symboliikkaa kanssa, että 6-5, niin kuin miten tärkeä 6 ja 5 on sitten. Ja myös tässäkin näkyy, että esimerkiksi tämä on hauska juttu, että 5-5-5 alkaa, niin se on sama kuin 6-6-6-0 tuumaa yhteys löytyy erilaisista tärkeistä illuminaatirakennuksista ja tässä näkyy esimerkkinä. Ja sitten sekin on mielenkiintoista, että miten niinku nimien alle voidaan piilottaa numeroita. On esimerkiksi prinssi William V, niin siitä saa niinku I am Vivi, mikä on sitten 666, mikä on ihan mielenkiintoista. Mutta sitten pelkästään siis numero 666 avaaminen veisi monia kymmeniä sivuja selittää. Mutta kyseinen numero on erittäin tärkeä okkultisissa piirissä. Tässäkin näkyy Applen. Tämä on ollut aika suht tunnettu juttu, että Applen
ensimmäinen tällainen, olikohan tämä ensimmäinen, eikun vanha tuotemainos, ei välttämättä ensimmäinen, mutta siinä on tuo hinta näkyy, mikä se on. Ja sitten sanojen voima. Mä haluan vielä tähän loppuun vielä kertoa vähän sanojen voimasta. Et monet henkiset opetukset ovat opettaneet ihmiskunnalle, että maailma koostuu avaruudesta, ilmasta, tulesta, vedestä ja maasta. Siksi myös niin kuin 5 on semmoinen pyhä luku. Ja se on mielenkiintoista, että nämä 5 elementtiä, niin tämä niin kuin koko maailma niin kuin sillä 5 elementillä pystyy operoimaan. Totta kai on tässä pieni muitakin. Mutta näiden 5 henkistä energian lisäksi maailma on luotu myös sanoista, koska elämme maailmassa, joka on riippuvainen sanoista kommunikoinnissa. Kun sanat puhutaan ääneen, ne muuttuvat ääniksi, taajuudeksi ja värähtelyksi, jotka ovat fyysisen maailmamme peruspilareita. Fyysinen maailma, jossa elämme, on tehty äänestä, taajuudesta, värinästä. Yksi hyvä esimerkki äänen voimasta on videot, missä juomalasi hajotetaan ihmisen ääntelemällä taajuudella. Syvemmällä tasolla maailma syntyi puhuttujen sanojen voimalla. Puhutulla sanalla on ääntä, taajuutta ja värähtelyä, mikä antaa voiman vaikuttaa siihen, kuinka energia ilmenee fyysisyydeksi. Siksi on raamatullinen sanonta, alussa oli sana. Ja sitten se jatkuu, että jos mä oikein muistan, että sana oli Jumalan luona ja sana oli Jumala. Et se on mielenkiintoista, että se alkaa sillä, että alussa oli sana. Mutta sitten yksi tämmöinen myös tunnettu parikymmenen vuoden takaa oleva guru kuin Osho, niin se sanoi, että se pitäisi olla oikeasti, että alussa oli hiljaisuus. Että et hiljaisuus on myös semmoinen juttu, mikä niinku, se on nuottien välissä ja se on tärkeä. Jos sä mietit, että sana universumi, se on universe, että se on niin kuin verse. Ja sitten joku on sanonut, että entä se kertosäe, korus. Joku sanoi, että se liittyy Jumalan horukseen. Ja tämmöisiä ihmeellisiä yhdistysjuttuja, mutta on ihan mielenkiintoisia juttuja. Sitten on tehty kaikenlaisia muitakin, se Milky Way. Ne on sanonut, että voiko se tulla siitä, että esimerkiksi intialaisille lehmä on pyhä asia, niin voiko se liittyä jollain tavalla siihen. Ja ihmiset tykkää aina niin kuin yhdistellä kaikkia asioita, mutta niissä voi olla jotain tai sitten niissä voi olla perä, mutta se mitä mä oon huomannut, että sanoihin kannattaa kiinnittää enemmän huomiota. Että niistä voi paljastua asioita ja pelkästään englannin sanakin. Se ei tarvitse olla mikään vanha pyhä kieli. Että englannin sana, se kuulostaa aika samalta englis, niin kuin angelis, että se on enkeleitten luoma sana, ehkä voi olla. Ja jos sä lähdet niin kuin sitä koodaamaan, niin sieltä löytyy mielenkiintoista juttua. Oota, mä menen vähän vielä tähän loppuun. Mä haluan näyttää teille vähän esimerkkiä. Esimerkiksi sekin on mielenkiintoista, että mä katson löytyykö se vielä tästä. Englannin kielen salainen voima, joo, mä vielä luen noin tämän ennen kuin mä lopetan. Ja sitten tämän niin kuin luennon tarkoitus on vaan esittää teille näitä juttuja, jotta te voitte sitten itse tutkia enemmän näitä asioita. Mutta jos haluat ymmärtää, kuinka tehokas englannin kieli on yksi ensimmäisistä asioista, joka sinun tulee tehdä, on tutkia englannin etymologiaa. Sana englanti on erittäin mielenkiintoinen sana tutkittavasti, koska sen merkitys on piilotettu itse sanaan. Jos tulkitset sanaa englanti riittävän syvälle, tiedät lopulta, että englannin kielen luoneet ihmiset ovat tehneet sen korkeamman voiman kanssa. Löytääksesi todisteita, että tässä on käytettävä tiettyjä sanakirjoja. Ja tässä on menty läpi et vähän siitä, että miten tämä niinku toimii. Ja se on mielenkiintoisia juttuja, mihin mulla ei nyt valitettavasti ole aikaa perehtyä tähän tarkemmin. Mutta voitte ymmärtää, että miksi niin kuin rituaaleissa ja muissa käytetään tiettyjä sanoja ja tiettyjä mantroja ja muuta. Ja tässä on itse asiassa sanojen voima, se tulee tässä näin. Tässä vielä viimeiseksi mä haluan tuoda tämän esille, että okkultissa maailmassa tiettyjä sanoja käytetään rituaalien pyhien geometrioiden johdolla energianhallintaan ja ohjaamiseen. Tätä prosessia, jossa käytetään sanoja, rituaaleja, pyhä geometrioita energian hallitsemiseksi ja ohjaamiseksi, kutsutaan taikomiseksi. Muista, että en puhu taikatempusta, jota näet televisiossa tai ohjelmissa. Kuitenkin monet maagiset temput käyttävät todellista taikutta. Useimmat ihmiset nauravat ajatuksesta, että taika on todellinen, mutta jos ei tietäisi, mitä taikuus todella on ja kuinka taikutta käytetään heidän hallitsemisekseen, he eivät nauraisi. Tätä voi ehkä nähdä nykymaailmassakin, mä en tiedä. Maailma hallitsee taikuus, minkä vuoksi hallitukset ja pankit ja uskonnolliset ihmiset ovat suurimpia taikuuden käyttäjiä. Ennen kuin koulutat silmäsi näkemään, kuinka taikutta käytetään hallitsemaan sinua, et tule tietämään, kuinka maailma todella toimii. Ja sitten tässä on vähän laitettu, että miten se toimii, mutta ei tästä sen enempää, tämä jatkuu pitkälle. Mutta oli siisti luennoilla teille. Toivottavasti tuli hyvä infopaketti näin lyhyen luennolla. Ja mä haluan sanoa, että
elämästä ei ikinä lopu mysteerit, että yksi elinaika ei riitä siihen todellakaan. Et tässä pitää niinku spesifisoida, mitä haluaa tutkia. Ja jos, mä uskon siihen, että jos aidosti haluaa tietää elämän salaisuudet ja mitä vaikka kuoleman jälkeen tapahtuu ja mistä, niinku, miksi sä oot täällä ja mikä sun tehtävä on muuta, niin jos sä täydellä sydämellä niinku haluat tietää se ja ymmärtää se ja ymmärtää ehkä, jos on korkeampi voima, niin miten se toimii, niin se sun sydän ja usko on iso osa sitä. Mutta siinä kaikki, mitä mulla on sanottavana. Kiitos kaikille. Näin. Kiitos. Kiitokset vielä Slimmille. Huikea ensimmäinen luento. Laajakaista taas laajeni vähintään universumin verran. Me ollaan, kuulkaa, siinä vaiheessa tätä tämänvuotista virtuaalimessua.